Florinan ainoa maalintekijä pistää kiekko liikenteeseen. Sitten tulee Koistisen paikkaan. Koistinen tällä maalin! Näin komeasti avaa NHL-kauden myöskin Florida paidassa Ville Koistinen. Pistää ranteet lukkoon ja tasoittaa 2-2. Se tuntuu mukavalta muutenkin, mutta varmasti se tuntuu mukavalta myöskin kotoisessa Suomessa täräyttää. Kiekko otetaan talteen sen kunniaksi, että Koistinen tekee Panthers-paidassa ensimmäisen maalinsa ja numerot 2-2. Näin Oulussa syntynyt Koistinen näyttää, että poro on parasta. Tästä nähdään. Se on hyvä rannenveto ja yläpesä. Ja mikä se hienompaa, että suomalainen kaveri historiallisen haluattelun Suomessa tekeviä maalia. Ja näähän on tärkeää, että Koistinen tappelee pelipaikassa, niin tämmöisiä lisää, niin kyllä se rupeaa sitä peliaikaa tulemaan enemmän ja enemmän. Joo, ei sieltä varmasti miehiä tule ohi, kun näytöt ovat tätä luokkaa.